Tarvitsetko ajokortin? Meiltä saat ammattitaitoisen ajokorttikoulutuksen kaikkiin ajoneuvoluokkiin sekä ammattipätevyyskoulutuksen henkilö- ja tavaraliikenteeseen. Joustavaa ja laadukasta koulutusta sinulle tarjoaa tri.fi. Savonia ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. 6 alaa, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan. Tervetuloa KuPS TPS Veikkausliigaottelun lehdistötilaisuuteen. Täällä on pelaajia. Ikinuori Mikko Höyrynen TPS:stä. Miten kommentoit tämän illan peliä? No, KuPSille annettiin ehkä vähän helposti maali. Ja ei oltu siinä alussa niin kovinkaan hereillä. Onneksi selvittiin vaan siitä yhden uinahduksella ja sitten päästiin peli mukaan, mutta ei päästy tolppaa lähemmäksi. Että hallittiinkin hetkittäin peliä, mutta ei kuitenkaan pysty luomaan sellaisia vaarallisia paikkoja niin paljon, että oltaisiin pystytty se maali tekemään. Niin, mainitsit tuon tolppalaukauksen. Taisit itse olla se ampumassa, miten kommentoit sitä. Ei se tällä kertaa maaliin mennyt sitten. No ei mennyt. Miten joukkueen asennetta, mitenkä kommentoisit joukkueen asennetta tänne TPS:n asennetta? No, kyllä tästä tietysti kuultiin just äsken, että Honka oli tehnyt 90+4. Että kyllä tämä pelannut tasa HJK:ta, että kyllä tässä nyt aika takki tyhjä, silleen turha tässä nyt ruveta miettimään mitä sen kummallisempia asenteita ja muuta, mutta tietysti pitäisi pystyä luomaan sellainen tappamisen meininki paremmin, mitä pystyttiin tänään. Saadaan ihan itseemme tuijotella, ketä siellä kentällä oli, niin miettiä, että mitä oltaisiin voitu tehdä paremmin, että oltaisiin saatu sellainen kunnon ryminä siihen, että hallittiin näennäisesti mun mielestä kuitenkin, ettei saatu sellaisia tappavia paikkoja luotu. Miten jos ajattelet kesän pelejä, miten oliko tämä nyt tyypillinen peli TPS:lle? Teillä on aika monta tappiota tässä peräkkäin, että voisiko puhua nyt, että tyypillinen peli teille? Pelattiin hyvin, mutta ei. Niin, pelattiin ihan ok, mutta ei. Kyllä aika tyypillinen. Tyypillinen, että vähän helppo maali tai huonosti puolustettu ja sitten ei saada luotua kuitenkaan sellaisia hyviä paikkoja. Toissakin peleissä on ollut parempiakin paikkoja ja sitten ei olla saatu niistä maalia. Niin kuin tuossa tehotaulusta näkee, niin ei nyt olla kovin tehokkaita oltu. Että ei tässä tarvitse selitellä mitään. Miten oman uran jatko nyt? Oletko miettinyt? No ei, katsellaan tässä nyt päivä kerrallaan, mitä tulevaisuus tuo tullessa. Sitten annetaan mikki Jussi Kujalalla ja ensimmäinen aloituskokoonpanon paikka tänään. Mutta miten nyt kommentoisit ensin KuPSin peliä tai peliä kokonaisuutena? Joo, ensimmäinen jakso oli meiltä suht hyvää peliä, että pystyttiin jokseenkin hallitsemaan ja sitten TPS:kin lähti välillä mun mielestä aika riskilläkin hyökkäin, että se aukasi meille sitten hyviä vastahyökkäyspaikkoja, mistä me saatiin sitten maalikin aikaiseksi ja sitten oli muutamia muita tilanteita, mitkä oli nipin napin paitsioita tai läheltä piti. Että niistä olisi tullut hyviä paikkoja ja yksi maali saatiin ekalla jaksolla aikaiseksi. Ja mitä toiseen jaksoon tulee, niin TPS:kin kyllä paino päälle aika hyvin. Ja meidän oma peli oli vähän kadoksissa siinä. Mutta pystyttiin pitämään se 1-0 tilanne. Joo. Ja voitto pitkästä aikaa. Niin, sanot, että peli vähän karkas siinä välissä. Mistä se johtui sitten? No, mentiinkö liian nopeasti ratkaisuihin, yrittää ratkaisusyöttöä, että ei keritty sitten nostaa puolustuskeskikenttää liian lähelle, että TPS pääsi aika helposti purkaan sen ensimmäisen aallon siitä ja sitten mentiinkin jo kotiin päin. Miten sä kommentoit omaa peliä pitkästä aikaa? Pelasit hyvin? Joo, ihan hyvä suoritus oli, että
pallon kanssa suht rauhallinen ja muutamia hyviä ylöspäin syöttöjä. Ja puolustuspelissä oli sitten muutamia väärin sijoittumisia, mutta kokonaisuudessaan hyvä peli. Hyvä, kiitos. Onko pelaajilta kysyttävää lehdistölle? Ellei, kiitos Mikko. Kiitos. Sitten annetaan mikki TPS:n päävalmentaja Mika Laurikaiselle ja otetaan kommentit tämän päivän pelistä. Joo, tämä on hyvin tyypillinen, niin kuin tässä käytiin vähän läpikin, hyvin tyypillinen meidän peli. Pelataan ihan hyvä peli, mutta hävitään 1-0. Monestakin syystä varmaan näin on. Kyllä minä, niin kuin Mike oli vähän turhan tiukka joukkuetta kohtaan, mä sanoisin näin, että me on tänä aamun 10 aikaa lähdetty Turusta, matkustettu koko päivän, vedetään tällainen peli. Taistellaan jalakatki tuolla niin loppuun saakka, niin kyllä mä oon joukkueesta ylpeä tänään. Miten tultiin? Varsinkin se Kupsin hyvän alun jälkeen, että Kupsi pelasi tosi terävän hyvän alun. Ja mä näen, että siinä oli aika paljon sitä, miksi me oltiin huonoja alussa. Ei ihan oltu oltiin hereillä paljon paremmin kuin edellisissä peleissä, mutta tänään vaan se alku oli meille niin, että me oltiin Kupsin jaloissa. Sitten saatiin pelistäkin viimeinen tunti, ei mulla ole siihen muuta, kun mä olisin kaivannut muutamaa maalia ja se on taas päästään siihen, että millainen tämä meidän kausi on ollut. Ihan laatu ei ole riittänyt sitten viimeiselle kolmannekselle, niin pitää olla ylpeä nuorista pojista. Että ovat kasvaneet vuoden mittaan, mutta tiukkaa tietysti tekee, miten tästä sarjasta selvitään. Niin, miten tästä sarjasta selvittää? Nyt ilmeisesti 6 pistettä ero on sinne Honkaan, että miten sä näet nuo mahdollisuudet nyt, ne on mennyt. Maalierot ratkaisee ilmeisesti. Jos voitatte 6 pistettä on ero. No sitten se maaliero on jo sellainen, että kyllä tässä sitten on melkein laulut laulettu. En ole kyllä yhtään taulukkoa katsonut. Enkä mä sitä silleen, kaikki tietää, että aika kova duuni ollut ja se, että joku kauden alussa sanoi, että me ollaan niin kuin 2-3 pelin jälkeen jo niin kaukaa kärjestä tai paikasta, niin me ollaan hyvin taisteltu, noustu ja tämä on ollut tosi vaikea kausi. Kyllä mä näen tämän pelin positiivisena ja tietysti tuloksen huonona, niin kuin olen toistanut aika monta kertaa tämän kauden. Niin miten se oma jatko? Mitäs tässä työt jatkuu? Että toivotaan, että seura saa ensi vuodeksi kaikissa tapauksissa hyvän joukkueen ja hyvän pelaajabudjetin ja taustat kuntoon. Sitten lähdetään tekemään uutta nousua ja tehdään hommia taas. Mä oon lähtenyt tekemään pitkäjänteisesti kehittää seuraa ja pelaajia. Sitä mä oon koko tämän vuoden tehnyt. Enkä itse spekuloinut millään sarjapaikoilla, vaan sille, että saadaan seurahenkiä ja sitten myöskin pelaajia eteenpäin, niin ei tämä niin kuin mun maailmanikaan. Okei, kiitos Mika. Otetaan tuohon toinen turkulainen tähän väliin, eli Rapa, miten kommentoit päivän peliä? No mun mielestä Jussi pisti se aika hyvin purkkiin, niin mun ei tarvi siinä mielessä. Mun mielestä Jussi oli aika hyvä. Jussi on hyvä coachi aineesta, kun se 3-4 vuotta vielä vetää tuolla pelikentällä. Ja se, mikä meillä tietenkin ontui, tämä olisi ollut eri laulu, kun me pistettäisiin palloverkkoon noista avoimista paikoista. Ja se myöskin Jussi on erittäin hyvä analyysi, että toisella puolella, kun me päästään hyökkäämään, niin me haetaan sitä maalia, koska siinä on, Tepsi on niin auki, kun ne pelaa niin riskillä, että jopa vähän turhan nopeasti pyrittiin siihen ratkaisuun ja niistä vaan yksi niistä paikoista sisään, että siinä nyt oli lukuisia hyviä paikkoja. Sitten kun peli olisi ollut 2-0, se olisi ollut sitten eri laulu, että mutta toisaalta tärkeää palata voittokantaan ja nyt sitten ollaan maaottelutauolla. Treenata alkuviikko, loppuviikosta pidetään pieni breikki ja keskitytään niihin kahteen viimeiseen Honkapeliin. Niin vielä tuosta puolustuspelaamisesta kysymys. Siellä on mennyt 2-3 maalia viime peleissä omiin. Nyt meni 0. Oletko tyytyväinen puolustuspelaamiseen tämän päivän osalta? Ja mä olen siinä mielessä se, että jos oltaisiin treeninä niin, että puolustetaan alhaalla ja pidetään miehet oikealla paikalla, niin siinä mielessä me oltiin ok, että ei sieltä Tepsi helpolla olisi päässyt tekemään. Olisi ollut joku noista Santeri Mäkkisen kaukolaukaus, että jos se lävähtää ylänurkkaan tai jotain muuta, niin sitten totta kai se on hieno suoritus niiltä, mutta ei Tepsi helpolla hyvin maalipaikkoihin päässyt, kun meillä pelattiin noin. Mutta paljon muualla oli sitten niin ongelmia. Totta kai me ei pitänyt pelata pidempiä hyökkäyksiä, pitää pallo pidemmin, niin kuin mitä oli tarkoitus, niin kuin ensimmäisellä puolella pelattiin. Mutta siinä oli, kuten mä sanoin, niin osittain se vaikutti myöskin, että me päästiin niin helpolla hyvään paikkaan. Niin se ajoi meidät siihen, että pelaajat meillä lähti hakemaan ratkaisua. Ja mun mielestä meille ehkä eniten ontui se niin kuin viimeistely niistä paikoista sitten. Niin vielä tuosta 2 peliä jäljellä. Miten sä et anna periksi vielä tässä on IFK saavutettavissa 2 pisteellä otettiin kiinni nyt kuitenkin.
Ei, kyllä näkee, ketkä mut tuntee. Mä vitti joka viikko sama sanoa. Ei kyllä tullut multa voiksi. A luovuttaa, eikä B hävitä. No niin, otetaan sitten kysymyksiä lehdistöltä. Ellei, niin kiitos Mika. Tarvitsetko ajokortin? Meiltä saat ammattitaitoisen ajokorttikoulutuksen kaikkiin ajoneuvoluokkiin sekä ammattipätevyyskoulutuksen henkilö- ja tavaraliikenteeseen. Joustavaa ja laadukasta koulutusta sinulle tarjoaa tri.fi. Savonia ammattikorkeakoulussa teoriaa sovelletaan aina käytäntöön. 6 alaa, yli 40 vaihtoehtoa. Katso mitä ja miten Savoniassa opiskellaan.